vähän informaatiota koronaviruksesta. Hyvää informaatiota voit saada esimerkiksi thl.fi tai sitten ecdceurooppa.eu-sivuilta tai www.euro.who.int. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos Suomessa antaa virallista tietoa ECDC ja WHO. Sieltä voit saada hyvää informaatiota. Miten voit suojella itseäsi ja perhettä koronalta? Älä kättele. Älä koske nenään tai silmiin tai suuhun. Korona tarttuu nenän tai suun tai silmien kautta, kun sinä kosket. Älä paljon halaa, älä pussaa ja pese paljon käsiä. Pese saippualla tai desinfioi sinun kädet hyvin. Myös Suomen hallitus määräsi keskiviikkona poikkeustilan. Suomen hallitusministerit yhdessä määräsivät poikkeustilan. Suomessa julkiset paikat, konsertit, teatterit, uimahallit, kirjastot, museot ovat kiinni. Ja isot tilaisuudet on peruttu. Ei ole. Koulut opettavat etänä. Lähiopetusta on vain vähän, jos isä tai äiti on sairaalassa töissä tai on joku muu syy. On vain ihan vähän pienet lapset, ensimmäinen luokka, toinen luokka, kolmas luokka tai sitten päiväkodissa voi olla töissä henkilökuntaa. Etäopetus, monet opiskelevat ja opettavat internetissä, verkossa ja monet tekevät työtä kotoa, etätyötä. Monet eivät mene työpaikalle, vaan jos mahdollista, työtä tehdään kotona. Maksimi 10 ihmistä saa olla samassa paikassa. Maksimi 10 ihmisen ryhmää voi olla yhdessä. Ei ole hyvä idea paljon kontakteja. Nyt vain minimi. Ja jos tapaat ystäviä, ihmisiä, pidä etäisyys. 1 metri voi olla hyvä. Ei saa mennä vanhan ihmisen luo. Tai jos on riskiryhmää, esimerkiksi diabetes tai joku muu sairaus. Ei saa mennä luo. Ei saa matkustaa. Maan rajat on kiinni. Maa on kiinni. Maan rajat on suljettu. Koronan oireet ovat yskä tässä. Tai koronan oire, tämä oli yskä. Täällä on nuha. Nenästä tulee räkää. Tai kuume. Lihaskivut. Muskelit ovat kipeät. Lihakset ovat kipeät. On vaikea hengittää. Et voi hengittää helposti. Tai voi olla kurkku kipeä. Ne ovat
koronan oireet. Mitä sinä voit tehdä? Ole paljon kotona. Ole kotona niin paljon kuin voit. Käy vain kaupassa ja missä sinun täytyy käydä. Mutta ole paljon kotona, koska virus voi tarttua, jos olet kontaktissa, vaikka ei ole oireita, ei ole symptomeja. Se voi tarttua. Kosketus tai yskä tai aivastus, aivastus voi olla. Se tarttuu. Suomessa menet laboratorioon vain, jos sinulla on paljon oireita, paljon symptomeja. Vain, jos on paljon. Jos ei paljon, et mene. Kotona sinä voit tehdä testin. www.omaolo.fi. Voit testata. Täytyykö sinun mennä lääkäriin vai ei? Mutta jos vähän oireita, ei tarvitse. Jos sinä sairastut, jos sinä olet sairas, taas sama juttu. Sairasta kotona. Ole kotona. Jos on paljon oireita tai et voi hengittää, on vaikea hengittää, tai paljon aikaa, menee viikko kaksi ja ei mene pois, sitten mene terveyskeskukseen, sinun omaan terveyskeskukseen. Ei saa mennä töihin, aika moni on jo kotona töissä. Ja sairas lapsi, ei päiväkotiin. Ei kouluun. Se on varmaan aika selvä. Voit sanoa naapurille, ystävälle, pysy terveenä. Pysy terveenä. Lapselle voit sanoa, pese kädet. Pese kädet. Ole varovainen. Ole varovainen. Ja jos joku on sairas, sinä sanot, parane pian. Hei, pysykää terveenä. Pysykää kaikki terveenä. Nyt Gimara tarjoaa vähän opetusta tämän kevään aikana, koska paljon ihmiset ovat kotona. Seuraa, mitä me informoimme. Meillä on vähän tulossa opetusta ihan pian. Nähdään taas.